No niin, tervepä terve meikäläisen nimi. Tervepä terve meikäläisen nimi on Jonttu Lapsi ja tervetuloa uuteen videopariin. Ajattelin nyt tehdä uuden videon. Joo. Moi. Niin. Meillä ei ole maanantai purkissa, mutta ei ihan. Että joo. Silläinen, kun pitää kovaa metkalaa. Juu. No, ei voi mitään. Mopot on vain mopoja. Mut joo. Vähän en vlogailla tässä näin ja koska miksei vlogailu on hauskaa. Juu. Kyllä. Vakailu on tosi kivaa. Jos on tylsää, niin silloin mulla on voi vähän vlogailla. Joo. Huomenna on kotipäivä. Eli tiistai. Ja sitten on 2 työpäivää jäljellä. Ajatellaan 2 päivää. Ja sit mä päätin torstaina lähteä jo kotiin töiden jälkeen. Eli tonne äidille. Äidille siis. Siinä puhe ollen ilmoitan, näin kysyn taksikuskilta. Joo. Moi! En mä mitään lukekaan ääneen.
Sinne meni viesti. Että joo. Kyllä. Mie on kohdan kotona. Että joo. Huomennakin vois vlogailla heti aamusta. Itse asiassa vois niin. Joo. Kyllä. Kävin jo ostaa vähän niinku ruoka-aineksia huomista varten ja että joo. Ei oo vastannut mitään. Aina ei vielä ole vastannut mitään. Tuolla on posterjooni auto. Jos näitä. En ole jo varma näitä, mutta. Mut joo. Kyllä. Tuolla minun kämppäni häämöttää. Joo. Tuolla se häämöttää. Joo, yritin missä napsutella, mut en varmaan osannut. Mut no joo. Kyllä.
Nyt on siis arkiviikko. Hyvää arkiviikkoa meille kaikille ja... Ja. Niin. Minä olen Mikko ja olen jo kotona. Mä olen kirjaimellisesti kotopihalla. Niin. Mä lopetan tämän videon tähän. Se on moikka moi. Ole. Sit mennään hei. Voin muuttaa kaiken. Oh yeah. Tähän on Advanced Warfare. Voin muuttaa.